Noniin. Joo, se. Tässä videossa me Mistä? vaan niinku yritetään saada rahaa mun kaverin kanssa. Joo. Me varmaan yritetään niinku etsiä jotain baseja tai tehdä joku base. No, Älä hakkaa, bro. Okei, mennään bro. eteen. Mennäänkö settiin base vai rakennetaanko base? Me voidaan rakentaa. Hei, otetaan sugarcane, niinku siitä voi tulla aika rada jossain kohtaa. Niin. Koska mä en tiedä kuinka iso tämä mappi on yhteensä. Siis mä logasin tän serverille tänään vaan. Joo, haluatko sä, että mä otetaan? Joo. Haluatko mä orderana vai tehdäänkö vaan base näillä? Tehdään base. Tehdään base. Rakennetaan me tähän. Onks sulla lapio? Menemme kauan. Ei. Tässä kitissä ei tullut lapio. Kolmaskaan kitissä ei tullut lapio. Itse asiassa Venäjä. Musta Vähän kauemmas. Ynnen tarvii mennä kauemmas. Tai siis tälleen. niinku... Joo. Mitäs tulee hiekkaa? Aika paljon. Kristallilla vähän selkeä. Sä tiputit sen totemin tänne. Niin Tai jonkun totemin tänne. Sen kyllä. Niin mä varmaan kaivetaan jostain... Ai niin, mulla on koordinaatit päällä vai minä otan koordinaatit pois päältä. Joo, tuliko sulla pikki sun kitis? Joo, tuli. Mulle ei. Okei, mut mä otan nää koordinaatit pois näkymästä, etten mä liikkaa baseen. Noin. Joo, mennään vähän kauemmas tästä, ettei ketään Joo. liikkaa baseen. Oi, osaappa sen. Joo, täällä on SS-spawnissa. Mä luulin, että joku muu on täällä. Mä luulin, että joku muu on täällä. Mä voin antaa sul perle, mut perle tänne eikä. Tai tuu tänne. Mulla on perlejä, mutta missä sä oot? Mä oon täällä. Mulla on paras tekki. Onko sulla Windjar täällä? Ei. Joo, minne sä? Mä oon jossain täällä. Miksi sen asat näin se meidän? What's up? What's up? Whatsappi. What's up? Ei tiedä mitenkään kauan syvällä sitä basea, kun jos löytää se jotenkin, mut Rakennetaanko tänne? Ihan normi sugarcane farmi vai johonkin tänne. Joo. Onko sulla puuta? Koska mulla ei puuta yhtään mun Sä voit kitissä. mennä hankkimaan, kun sulla on se kirves. Mene tonne pinnalla vaan. Eikö sulla oo kirves sun kitissä? Ei. Jonkun takia. No, niin. Mä alan tekemään. No kun se tulee, että me pystyis tunslämmää, kun on meiskitte. Niin tarvii. Mä otan vaan ihan auki. Joopa. Mulla ei yhtään tilaa. Mä otan varmaan jonkun potun tilalla. Mitä tää äijys laittaa? Thank you, Daddy Bird. Rouvata. What the heck? Jege. Mitä tapahtui? Tommonen Sä et ikinä arvoa, mitä me nyt teet. Mitä? No katso. slash set home sugarcane. Et sä näitä? No sit se tulee sugarcane. Venää. Mä käyn nopea spawnilla, mä tuun kohta käs. Koska tänne tuli Kial mun mielestä. Niin mä saan ilmasta loottia niinku. Missä se on tässä? Mitä? Mä oon spawnilla, kun täällä on Kial. Kai sä voit varmaan TP:ttää muuhun sitten. Joo, mä TP:tä.
Mä teen mulle chestin, koska mun on kaikki mun kamat. Mä en saa kaikki mun kamoin mihinkään. Ottaa chestiin. Spawner crate key. Mä sain spawner crate keyn. Mä voidaan saada spawneri kai. Mä otan creeper spawnerin. Joo, tuokse sen tänne, tähän mä creeper spawneri tänne. Joo, Tähän mä tuun mun homeen. Mä laitoin sinne homeen. Oota, mitä muuta tohon noihin fire rocketteen tarvii? Rokettia ja sitä sugar canon sitä paperia. Elikkä me voidaan tehdä rokettifarmi. Tai niinku roketteja. Ja myydä. Joo, tää on aika hyvä, että sä sait ton creeper spawnerin. Mä laitan tuohon nyt 16. Mä en ole laittamassa sitä varmaan yön ajaksi kyllä. Ja se on niin kiva, kun mulla on tää ränkki, niin mä voin ottaa tuolta kitillä. Tai niinku kitin. Niinku. Joo. Milloin sä saat seuraavan tai paremman kitin? Kun mä voin nytkin saada. Joo, niin. Eikö se pysty ottaa niinku varakittei? Et jos tapetaan? Joo, mulla on, mut joo. Mun ei oo. Niin kun sulla ei oo mitään ränkkiä, mut niin. Joo, mulla on kohta stäkki sitten näitä puuta, että onko se tarpeeksi? On kai. Niinku siis logei, ei blankkei. Mä oon vähän yli puoli stäkkiä. No. Mä teen vaan Sä oot tuolla vieressä. Mä ihmettelin, että mikä räjähti. Mut roketteja voi myydä halvemmalla kuin täällä shopissa, kun shopissa se on 10 000 each, jos me myydään 5 tonnilla each tai 7 000 tai sellaista. Niin, sit sitä ostetaan enemmän. Ne. Jolloin me saadaan rahaa enemmän. Mulla on nyt stäkki. Hooli, me ollaan smart. Älä. Mä varmaan teillä off-kameralla niinku semmosen basen, että te ette niinku löydä meitä. Täältä. Mulla on sitten crafting table ulkoitteella. Missä sä oot? Räjäytäks sä tänne niinku? Joo, mä tän. Se meni tästä aikaisemmin. Oota hetki, mä droppaan vaan kaikki mun outlogit tonne kulmaan. Mä käyn hakee kaikki. Mulla on 1 chesti ja sitten toi. Mä otan noin nopea, mä sellaan nämä mun kivet. Tossa on sitten 1 TNT. Mikä jää täällä ota. Missä TNT, mikä? Ei TNT, vaan siinä on myöskin 1 toteemi, että se on mun. Mä otin sen vahingossa. Joo, anna se vaan mulle sitten, kun mä käyn hakee. Mulla on 2 asiaa. Mulla on crafting table ja sit mulla on mun kilpi. Ja mä tarvin 4 puuta. Joo. Tää on varmaan ihan HK-tila. Ja mä tuun nyt sinne. Oh my god. Pisikö sä sen creeper spawneri vaan tähän? Onks tää se spawner-tila? Siis tossa on ne kaikki spawnerit, mitä mä sain. Niin mut Eiks noi spawnaa niinku tänne nyt? Ei, kun siis se niinku niistä creepereistä niin menee tänne creeper spawnerin storageen, niin sinne menee ne gunpowderit. Joo. Tuolla on sitten. Mä pistän tänne kulmaan crafting table. Onko sulla crafting table? On tossa tommonen puuta. Ja hei, tähän Aina. toteemi, mä laitan toteemin tänne. Oota, eikö se ollut se mun toteemi? Joo, annoin sen tänne chestiin. Tee crafting Se on hyvä. table. Mä tarvii semmoista. Tossa. Tee torche. En mä voi. Mut hei, me hakee vettä näihin kahteen tähän infinite materi. Joo, hae sä kouli, että me saadaan tällainen vähän valoa.
Tässä on kooli. Mä näen mitään. Mä en näe legit mitään. Ulkona sitten yö, by the way. Joo. Se on kiva tietää. Erittäin kiva. Miksi tässä ei yhtään vettä lähellä? Mä tiedän. No. Missä se oli? Eikö tässä ollut se jossain yksi? Tossa. Joo, mulla on se vesi. Mä oikeesti Tuo just sit- craftasin nappeja. Mistä? Vahingossa vaan craftasin. No Venä, mistä tonne pääsee, bro? Mä en löydä sitä. Joo, mä en tiedä, jos mä tulin sanoa tällä. Äijä, rakennaksä sen Infinite-jutun tähän? Koska mulla ei oo pikki. Siis laita ne vedet tähän. Oota hetki. Noin. Tähän yksi ja tohon yksi. Tohon. Noin. Ota sä toi. Tossa. Joo. Sitten mulla on mennyt waterbuketti. Öö, Mä teen toisen chestin. Tai pari chestin. mhm. Vähän ei puuta. Onko sulla muuten puuta? Tai siis onko sulla kiveä? Tossa Justice laitoin just. Joo. Venä. Tarviiko se lisää hiekkaa? Et mä teen myöskin furnasen. Ehkä tarvii jossain kohtaa. Mä teen pari furnasen. Tonne. Tarvitaan me lisää furnaseja, joo, jos me löydetään. Tai jos tarvii sulattaa jotain lisää. No voi mä tarviin 5 lisää sändiä. Niin. Pystyykö täältä shopissa siis ostamaan? Miksi mä Noin. openaan mun juttua? Oliko sulla kaikki sugarcaneit? On mulla jotain 12. Mun mielestä voi ostaa lisää, ehkä. En mä tiedä. Okay. Mä katon. Mä teen vielä yhden chest, johon mä laitan kaikkia niinku PvP-juttuja, mitä mä en nyt tarvii. Okei. Haluatko säkin semmosen? Mimmosen? Chesti niinku, mihin sä laitat kaikki niinku PvP-kamat, mitä sä et siinä tarvii. Laitetaan vaan meidän omia asioita. Molempia. Okay. Noin. Mä pistän, mulla on tässä vieressä on mun kamat. Tässä on mun kamoin vähän se. Tota mä nyt tarvii. Joo. Mä otan tänne surmaisen potuista. Mä pidän pari pottua näitä. Ja niinku osan PvP-kamoista vielä mukaan. To be honest, musta vois tulla niinku pelin rikkain pelaaja legit. Mä katon vois Mistä? mä antaa näitä kohtsan. Mä katon eikä voiks. Joo. Eiku venää. Mut paljon yksi tämmönen maksaa? 5. Tuon. Ja saadaan vähän. Noin. Mä luulen, että se oli 1000 yhdelle.
No niin, nyt mulla on vähän, mulla on suurimman osan PvP-asioita, mutta sit mulla on vähän vielä. No. Kaikkea muuta. Mä myin vähän asioita, niin mä otan uuden kitin. No. Mä pidän toteemi koko ajan offhandis, koska mä en halua, jos mä vahingossa tipunkin jostain ja kuolankin Joo. yhtäkkiä. Joo, meillä on yli stackia Gunpowder Dairy. Säkin saat vähän rahaa siitä. Joo. Myyn ne. Onko Venä, mitä? Kuinka paljon rahaa mulla on? Mulla on 25. Mulla on 260 000. Hyvä. Mistä sä saat niin paljon rahaa? Mä vaan myin no se oli vähän outo niin. Joo, pitää yrittää nukkua. Mä en tiedä. Mä myyn nää. 21 000. Joo, crazy. Jump. Mutta mä yritän tehdä semmosen niinku jumpi, missä sä niinku... Oota, mitä mä teen? Ton... Mä myyn tota armoria vaan. Mun auction limitti tuli. Joo. Mä aion jossain kohtaa niinku off-kameralla tehdä vähän parempaa baseä manalle, että löydät tätä, koska te näette tämän terrainia, niin joo. Niin tää video loppuu nyt, niin moro.